Moikkelis moi, tätä taas Miisa Vlog tekemässä jälleen video. Ja nyt olen äitin luona käymässä. Ja kohta puoli lähdetään kirpputorille käymään Nahkaalan tehtaan kirpputorilla. Ja sitten mennään siitä Tokmannille kauppaan ja sitten saunaan mennään tänään, jos mennään. Sitten huomenna mä menen mummulle taas käymään. Kun mä heräilen, niin kahville sinne ja syömään ja sitten kotiin siitä. Sitten maanantaina lähdetään mökille ja siellä tullaan sitten keskiviikkona pois ja torstaina mennään Tampereelle ja temmosta ja joo. Ja sain töistä vähän, että sain vapaata sieltä töistä, että mä päästään mökille ja semmoista ja juu nähdään, moikkelis moi.